mitä jos Nordnet menee konkurssiin? Sitten meillä ei ole enää töitä, eikä me voida tehdä näitä kivoja videoita teille. Moi, mä oon Tuomas. Ja mä oon Meri. Ja saatat tunnistaa meidät videosta Vastataan TikTok-kommentteihin, joka on saanut tämmöisen suuren suosion. Ja nyt, koska se oli niin kova video, niin me tultiin tekemään toinen samanmoinen. Eli nyt katsotaan Google-hakuja ja googlataan Nordnet. Eli ihan ekana me lähdetään kysyä Googlelta, että onko Nordnet? Mitäs täältä löytyy, Tuomas? No, täällä on ihan ensimmäisenä tämmönen, että onko Nordnet luotettava? No, ihan siis niinku nopea vastaus, että on. Mehän ollaan siis niinku pankki ja me ollaan tietyn regulaation ja sääntelyn alla, eli periaatteessa meidän tulee noudattaa samanlaisia pankkisäännöksiä kuin mikä tahansa muukin pankki Suomessa. Toki pikku modauksella siihen nähden, että meillä ei ihan päivittäispankkipalveluita ole, mutta kaikki mitä sijoittamiseen liittyy, niin ihan yhtä luotettavalla kuin mikä tahansa muukin pankki Suomessa. Ja sitten ehkä aasinsillalla tähän seuraavat, onko Nordnet pankki? No tässähän se tuli aika lailla vastattua, että Nordnet on pankki siinä missä muutkin. Kyllä. Onko Nordnet ilmainen? No aika pitkälle joo. Eli jos sä tulet Nordnetille asiakkaaksi, se ei maksa mitään. Jos sä oot asiakkaana, sekään ei maksa mitään. Meillä on kuluttomia indeksirahastoja, eli loppujen lopuksi, jos sä tuut asiakkaaksi, oot asiakkaana, ostat kuluttomia indeksirahastoja ja jossain vaiheessa ehkä nyt sit päätät lopettaa tämän lystin, niin et sä tuu oikeastaan maksaneeksi mistään mitään. Et siinä mielessä on ilmanen, mutta... Nyt mä heitän tämän pallon sulle ja heitän tähän bussin alle. Täällä oli tuo kysyttävä, että onko Nordnet luotettava. Mikään luotettava pankki ei ole ilmanen. Oikeesti. Jos sä löydät jostain jonkun pankin, joka on täysin ilmanen, niin todennäköisesti se on huijaus. Joten niinku, ehkä, no, se on ehkä se, mikä mä nyt haluan tässä nostaa. Että kyllä niinku, hyvästä palvelusta pitää myös maksaa ja meillä on niinku, todella kilpailukykyiset kulut myöskin. Ja silleen, että ei mitään ihan mahdottomia, mutta kuitenkin, että kaikilla pankeilla on aina jotain kuluja ja niin myös meillä. Pitää meidänkin palkat jollain maksaa. Nimenomaan. Meillä on kesällä nyt ihan mahtava tarjous kaikille uusille asiakkaille, eli jos nyt elokuun 31. päivään mennessä tuut meidän asiakkaaksi, niin silloin saat vuoden loppuun asti olla meidän asiakkaana sillä halvimmalla hinnoittelutasolla. Eli nyt kannattaa aloittaa se sijoittaminen jo vähän äkkiä. Ja jos sä oot jo asiakas, niin sä et tätä tarjousta saa, mutta pakota kaverin mukaan, niin hän saa sitten tätä edun. Kyllä. Sä voit olla se kiva tyyppi, kun antaa niinku pro-tyyppi. Seuraavan kysymyksen pari. Onko Nordnet suomalainen? Tämä ei alun alkaen ei ole siis suomalainen, tämä on ruotsalainen firma ja se on sitten levinnyt sieltä muihin Pohjoismaihin, eli Suomi, Ruotsi, Norja ja Tanska. Ja meillä on kaikissa Pohjoismaissa semmoinen vähän niin kuin tukikohta. Mm-hmm. Ruotsissa on vähän enemmän jengiä, kun taas sitten kaikissa muissa maissa on vaan se noin 30-40 tyyppiä. Ja Ruotsissa on sitten, siellä on joku 500-600 tyyppiä ja yhteensä me sitten niin kuin muodostetaan tämä koko konserni. Meillä on kaikissa maissa omat asiakaspalvelut sillä sen maan kielellä ja sitten ainakin Suomessa on oma backkeri, koska meillä on vähän erilainen arvo-osuusjärjestelmä kuin sitten muissa Pohjoismaissa, niin sen takia meillä on oma back office täällä. Sitten markkinointi, totta kai tehdään paikallista markkinointia omalla kielellä, niin se on hyvä olla niin. Tai meillä on Suomessa toimintaa myös, niin meillä on myöskin suomalaisia rahastoja ja sitten sellaisia rahastoja, jotka sijoittaa niin kuin suomalaisiin yhtiöihin. Eli Nordnetilla on näitä niin kuin omia indeksirahastoja tavallaan joka maassa, niin mun mielestä se on myös semmoinen kiva juttu. Seuraava kysymys. Onko Nordnet turvallinen? On. On. Ja mun mielestä hyvä esimerkki tähän on toi meidän kaksivaiheinen tunnistautuminen. Siis että appin kautta tai siis niinku, älypuhelimen kautta sä QR-koodin avulla tunnistaudut sinne verkkopalveluun, niin se on mun mielestä sellainen niinku tae siitä turvallisuudesta. Ja Nordnet kuuluu myös talletussuojan piiriin niin kuin muutkin pankit, eli ollaan Ruotsin talletussuojan piirissä. Eli se tarkoittaa sitä, että 100 000 euroon asti Ruotsin valtio takaa ne rahavarat, mitä sulla mahdollisesti on täällä säilössä. Okei, Tuomas, tähän on nyt vaan yksi mahdollinen vastausvaihtoehto, niin valitse oikein. Eli onko Nordnet hyvä? On se. On se. On se. Kerro miksi. No, meillä on Suomessa noin 500 000 asiakasta, vähän reipas. Ja aika moni yksityissijoittaja itse asiassa taitaa olla ykkösvalintana tällä hetkellä Suomessa. Että jos joku miettii sijoittamisen aloittamista, niin hän todennäköisesti tulee valinneeksi Nordnetin. Totta kai varmasti on ihan muitakin hyviä vaihtoehtoja, mutta Nordnet tuntuu olevan se suosituin vaihtoehto yksityissijoittajien keskuudessa. Niin kyllä mä veikkaan, että he ainakin osaa sen verran hyvin arvioida, että Nordnet on vähintäänkin todella hyvä. Onko Nordnet osakesäästötili?
Ei. Nordnet ei itsessään ole osakesäästötili, mutta Nordnetilta kyllä löytyy osakesäästötili, että jos sitä kautta haluaa lähteä säästämään. Normaalistihan yleensä, jos sä meet jotain kautta sijoittamaan, sulle avataan arvo-osuustili, mikä on vähän erityyppinen sijoitustili kuin sitten osakesäästötili, mikä nimenomaan tuli tuossa silloin 3 vuotta sitten, 2020. Korona-aika on... Se on niin hähmäinen. En muista, mutta se mitä on tuli tapahtunut. joka tapauksessa vähän aika sitten, ja se on verotehokas tapa säästää pitkäjänteisesti. Ja kyllä, osakesäästötili voi avata meille, se on ilmasta myös. Eli jos semmoisen mieliin, niin tervetuloa. No mutta oikeastaan sä vastasitkin tuohon, että onko Nordnet-tili ilmainen? Eli joo, siis arvo-osuustilin ja osakesäästötilin avaaminen on meillä täysin kulutonta. Ja asiakkaana oleminenkin täysin kulutonta. Onko Nordnet-tili arvo-osuustili? Eli Nordnet-tili voi olla arvo-osuustili, tai sitten se voi olla osakesäästötili. Voit valita silloin, kun tulet meidän asiakkaaksi, että haluatko sä avata arvo-osuustilin vai osakesäästötilin. Ja se on ihan totally up to you. Ja siis teknisesti ottaenhan ne osakkeet, suomalaiset osakkeet menee nimenomaan sinne arvo-osuustilille. Sitten jos haluaa jotain ulkomaisia osakkeita, niin sittenhän ne ei mene sinne arvo-osuustilille, vaan ne menee sitten alisäilyttäjälle, joka on ihan toinen homma, mutta ei me lähetä siihen. No mut sitten seuraava. Miksi Nordnet? Täällä on ensimmäisenä, että miksi Nordnet ei toimi? Kyllä sen pitäisi toimia. Kyllä se niin kuin lähtökohtaisesti toimiikin. Saattaa olla, että välillä, siis harvoin, on jotain häikkää, mutta... Kaikilla on huonoja päiviä. Sekin. Tosi hyvä. Myös Nordnetilla. Mutta lähtökohtaisesti kaikki toimii ja ei ole tavallaan huolta siitä, että ne rahat häviäisi tuhkana tuuleen, vaan ne on kaikki siellä kyllä säilössä. Ja jos nyt sattuu olemaan niin, että sivu on joskus kaatunut, niin se ei tarkoita sitä, että Nordnet olisi hävinnyt tuhkana tuuleen, vaan se tarkoittaa sitä, että siellä on nyt sitten joku bittinuri, niin kuin yleensäkin jossain nettisivulla saattaa välillä olla, ja näitä tapahtuu harvoin. Jos meillä joskus on jotain käyttökatkoja, niin ne korjataan aina niin kuin mahdollisimman nopeasti, ja me myös ilmoitetaan aina asiakkaille, jos jotain sellaista tulee, joten ei niin kuin tarvi olla oikeasti, tai voi olla vähän huolissaan, mutta voi luottaa siihen, että me kyllä korjataan asiat. Sitten täällä on kysytty, että Nordnet, miksi ei voi nostaa? Osaatko sä, Tuomas, vastaan tähän? Kyllähän mä osaan. Hyvä. Onpa hyvä, että mä oon tässä videossa just. Niin, nimenomaan. Siellä saattaa olla erinäköisiä. Just voi olla, että jos nyt on joku käyttökatko, ei pysty nostaa, mutta lähtökohtaisesti se nostaminen onnistuu kyllä. Ja jos kyse on siitä, että sä yrität mennä nostaa ja se ilmoittaa, että hei, saattaa olla, että sulla lähtee nyt jotain korkokuluja ja muita sen takia, että jos sä nostat just heti nyt, niin se tarkoittaa sitä, että kun sä oot yrittänyt nostaa heti jonkun osakekaupan jälkeen niitä varoja, koska siinä kun sä teet osakekauppoja, niin siinä tulee vähän niin kuin katevaraus sinne sun salkkuun, että sä voit ostaa niillä rahoilla sit vaikka lisää osakkeita, mutta niitä rahoja ei varsinaisesti voi vielä nostaa, koska ne rahat ei sillain niin kuin fyysisesti ole vielä siirtynyt sulle sinne tilille. Ja ne rahat voi aina siis nostaa selvityspäivänä, eli jos sä oot käynyt kauppaa Helsingin pörssissä nyt tänään, niin sä voit sitten ylihuomenna nostaa ne varat ilman minkäännäköisiä korkokuluja. Toki, niin kuin sanoin, niin niitä voi kyllä käyttää sitten eteenpäin, että jos sä haluat ostaa lisää toisia osakkeita tai rahastoja tai muita, niin silloin tätä selvityspäivä-ongelmaa ei sinänsä tuu, koska siinä on taas sitten uusi selvityspäivä siinä osakekaupassa tai rahastokaupassa. Seuraava. Nordnet, miksi saldo miinuksella? Niin. Se voi olla, että sitten on rahat loppu. Näin on Maria. Näin on. Sitten ei sille ihan hirveästi voida, jos näin on käynyt. Yleisin syy siihen, minkä takia se saldo on miinuksella, on se, että kun sä käyt osakekauppaa, sanotaan nyt, että sä haluat vaikka ostaa 1,000 eurolla osakkeita, ja sit sä ostat just sillä täsmälleen 1,000 niitä osakkeita. Ja sitten kun ne välityspalkkiot velotetaan vasta siinä niin kuin yön aikana, kun pörssi on mennyt kiinni, niin sen jälkeen se yleensä menee se tili pakkaselle just niiden välityspalkkioiden verran. Eli käytännössä mitä sä voit estää tämän on se, että sä jätät vähän niin kuin sitä pelivaraa sinne, että sä et vedä ihan tappiinsa sitä ostoa, vaan että otat huomioon myös sen välityspalkkio siinä kauppaa käydessä. Niin silloin sun tilin saldokaan ei pitäisi mennä miinukselle. Ja toki, jos sä oot kunnon vipuveijari ja sulla on vähän luottoa käytössä, niin silloinhan totta kai se saldo menee miinuksen puolelle. Eli jos sä oot hakenut itsellesi luottosopparin kautta sen luotto-ominaisuuden siihen salkkuun, niin sitten sen jälkeen sä vähän niin kuin vaan vedät sen miinukselle ja rupeat maksaa nimenomaan siitä kyseisestä miinussaldosta niitä korkoja. Seuraava. Nordnet, milloin rahat tilillä? Onko tää niinku tommonen käskymuotoinen? Nordnet, milloin rahat tilillä?
Toivon mukaan ei ole noin vihamielinen. Toivon mukaan. Mutta mitäs tämä rahaliikenne Nordnetilla toimii? No jos mietitään nyt vaikka noita talletuksia, niin meillähän on niin kuin reaaliaikatalletukset käytössä ja sitten on ihan viitesiirto, eli tämmöinen ihan perus niin kuin pankkitalletus. Ja nyt on myöskin, siis meillä on tämmöinen Trustly käytössä, joka mahdollistaa myöskin nyt oma SP:n asiakkaille noi reaaliaikatalletukset. Ja se on nyt ihan uusi juttu, eli jos sä oot oma SP:n asiakas, niin nyt sä pystyt tehdä myös reaaliajassa talletuksia. Ja jos sä oot ihan mikä tahansa muukin. Sitä kameraako? Joo, okei. Okay. Ja jos sä oot vanha Nordnetin oma SP-asiakas, niin sä tiedät, että tätäkin ominaisuutta on odotettu kuin kuuta nousevaa, ja nyt se on täällä. Mutta pitäisikö vastaa myös siihen kysymykseen, että milloin ne rahat on tilillä, eli milloin ne on sitten niinku siellä Nordnetissä? Joo, eli jos sä teet reaaliaikaistalletuksen, niin silloinhan ne menee niin kuin näin, eli saman tien. Ja sitten jos sä teet sen viitesiirtotalletuksen, niin silloin siinä menee noin 2-5 pankkipäivää, että ne rahat tulee sinne sun tilille. Sitten ehkä hyvä puhua myös nostoista, eli jos sä haluatkin nostaa varoja ulospäin, että jos sanotaan nyt vaikka, että sä oot sanonut jotain osinkoja, mitä sä nyt jostain syystä et haluaiskaan sijoittaa eteenpäin, mitä mä en tietenkään ymmärrä ollenkaan, mutta jos sä haluaisit nostaa niitä, niin sit nostot onnistuu joka päivä. Sä voit tehdä sen joko appin kautta tai sitten sieltä meidän verkkopalvelun kautta. Ne nostot lähtee 10.45 ja 14.15 niin kuin liikkeelle täältä, eli jos sä ehdit jompaan kumpaan, niin hyvässä lykyssä ne näkyy jo sitten saman päivän aikana siellä sun pankkitilillä, mutta yleensä sitten kumminkin seuraavana pankkipäivänä. Ja joku saattaa nyt miettiä siellä kameran toisella puolella, että minkä takia mä nyt sitten käyttäisin sitä viitesiirtotalletusta, jos ne ei kerran heti tuu sinne Nordnetin tilille. No siinä on semmoinen homma, että jos sä teet sen reaaliaikatalletuksen, niin se on vähän niin kuin sellainen verkkomaksu, että jos nyt oot ostanut ikinä netistä mitään luottokortilla tai pankkikortilla tai niin kuin pankkimaksulla, niin se onnistuu käytännössä samalla tavalla, raha näkyy heti sillä tilillä ja sitten se on niin kuin siinä. Mutta jos sä vaikka kuukausisäästä ja haluat automatisoida ton homman rullaamaan automaattisesti nimenomaan, niin silloin kannattaa käyttää sitä viitesiirtohommaa, koska sä pystyt laittaa se samaan tapaan kuin vaikka jos sulla on jotain sähkölaskuja tai mitä tahansa muita laskuja, mitkä vaan rullaa automaattisesti joka kuukausi tiettynä hetkenä, niin samaan tapaan sen saa sen Nordnetinkin kuukausisäästä rullaamaan sitä kautta, koska sit en mä tiedä jaksaako kukaan välttämättä sitä reaaliaikatalletusta käydä laittaa sit joka kuukausi tiettynä ajan hetkenä, tiettynä päivänä. Ei jaksa. Niin. Mitä Nordnet ilmoittaa verottajalle? Nordnet ilmoittaa verottajalle ihan kaiken. Jos etsii Nordnetin verkkopalvelusta semmoisen sivun kuin 9a-raportti, niin se on käytännössä sama rapsa, mikä lähtee sitten myös verottajalle, ja sitten jos ne täsmää, niin se on oikeastaan, se on sillä selvä. Kyllä. Mitä jos Nordnet menee konkurssiin? Sitten meillä ei ole enää töitä, eikä me voida tehdä näitä kivoja videoita. Mä en tiedä, haluat kukaan katsoa näitä. Ei, kyllä mä ainakin katon. Ja naurat omille vitseille. Nimenomaan. Mutta ei tarvitse pelätä omien varojen puolesta, koska niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, niin rahavarat sinne 100 tonniin asti on talletussuojan piirissä. Ja sitten kaikki omistukset, mitä sulla on, niin ne ei varsinaisesti ole Nordnetin taseessa, vaan ne on nimenomaan siellä sun arvo-osuustilillä jemmassa. Eli ne ei niin kuin sinänsä ole Nordnetin omaisuutta, vaan nimenomaan sun omaisuutta. Nyt me ollaan katsottu kaikki Googlen Nordnet-haut, ihan kaikki, jokainen läpi, joten on aika saattaa tää video päätökseen. Nämä on meidän loppusanat. Kiitos. Kiitos, että katsoit tämänkin videon. Katon näitä lisää, kun me tehdään. Ja voinko me nyt tehdä sen? No pitäähän meidän pyytää kaikki muutkin. Pyydä vaan. Haluatko sä pyytää? Tykkää tästä videosta, seuraa meitä, tilaa meidän kanava YouTubessa, seuraa meitä somessa ja kommentoi tohon alle, että oliko sä googlettanut mitään näistä asioista. Opitko sä mitään uutta? Niin, sekin. Oliko tää taas täysin Jonni joutava video? Jep. Kiitos. Hyvä. No niin, nyt mä teen sen. It's a wrap. Okei. Ja sitten täällä on tätä ja tuolla on tota. Jep, ja me ollaan tässä. Me ollaan ennen kaikkea. Ennen kaikkea. Yeah!